Missä on Kötkylä? Missä on Kötkylä? No tiellähän minä, päivä. Laitetaanpas meselämpöä. Ja. Laitetaanpas tuolta poikki ja pistetään tuonne. Ja. Vaikka on pörssisähkö, niin silti kyllä sitä raskittaan käyttää silti, eihän se siitä kiinni. Toiset luulot sitä sitten ei käytetä, kun kallista, mutta pakko on sitä peränä sähköä. Immeisen käyttää. Tässä on muuten semmonen letkulämmitin ja kyllähän tuo toimii. Lähtikö sisätilalämmitin? Pöhisä. Tuo lähtee. Nui, lämmätkääpä se siinä. Tää vähän perinteinen kävelylenkki tuolla. Kissatti on käynyt. Jäistä on. 26 taas aamulla olla pakkasta. Nyt ei oo ennen kuin 20. Uunia on hehkutettu ja näitä ei nyt savuun nousta ennen. Pellit kohta saa kiinni laittaa. Joo, mitä tämä sanoo? Talavista on keliä. Kylmä on. Lunta ei juurukka enemmän oo, eikä ookaan. Niin tuosta pörssisähköstä tosiaan, että onhan tammikuu ollut aika rajuu hinnalta. 14 senttiä. Alkoi omaa kulutus taisi olla nyt 13 sentin reilun kieppeillä. Sähköä on mennyt enemmän kuin pitkään aikaan tässä kuussa. Eli on sitä käytetty sitä sähköä. Pakkohan sitä on käyttää. Mutta edelleen niin on sitä mieltä, että kyllähän se vuositasolla voi edullisemmasta tulla. Niin turha minusta tuijottaa sitä yhden kuukauden, jos silloin männöö paljon. Sähköhän käytetään ympäri vuorokauden ja ympäri vuoden tarkoitin sanoa. Silloinhan se on. Ainakin itse ajattelin sitä vuosikulutusta. Jos nyt on ollut sähkölaskut niin kuin normisti energian osalta semmoista 50 70, niin no ei niin kovia on nyt ollut. 5 ja 60 se ottu, niin nyt se on niin parsattoa euroa tammikuun osalta. Ja syynähän siihen on, että paljon on mennyt sähköä, kun on ollut pakkasta. Ja hinta on ollut kova. Mutta tosiasiat pitää myöntää itselle. Eihän siinä sen kummasempaa. Onko teillä mitään elikon jälkiäkkä? Niin ei tiedä oo. Meillä ennen elikotkaan kuule ollenkaan. Tannet. Metsämiehet ampua kaikki viimeiset ketuutti ja kaikki. Suissiun. Joo, videotuotanto vähän jäässä on. Ajattelin nyt tulla kuulumisia tuossa kertomaan. Taikka että se paljon kertomista on. Kuitenkin niin, että hengissä on. Mikäpä se pahaan tappaa. Ei mikään. Millonkka ellässä. Tosiaan viikot kun painattaa töitä ja illat sitten on niin vähän, että on niin pimmeitä, että ei sitä ulkona mitään pysty tekemään. Ja ite on huono kuvaama tulla sisällä, kun on paljon muitakin immeisiä kotona. Niin. Mutta eiköhän se kiihy tahti tässä tuossa, kun pistetään kiihtymään. Täällä on kaikki niin kuin ennenkin. Laitetaanpas tukki ovi. Ilma kiertäisi tuolta kautta kanssa. Monta pakettia on makkarata muuten ostanut tiellä rillois, mutta
Minä ne on sitten mikrossa lämmitellyt tai kiukassa tai uunissa ja syönyt aina poikki. Ei oo rillakseen. Vielä antautuu. Mitäs mä olin selittämässä, kun mä ohi? Niin, että kun töissä on päivät on ja sitten monenako iltana mulla on niitä reenihommia. Yhtenä kahtena. No 3 viikkona arki ja sitten lauantaina. 4 päivänä. Niin onhan se semmoista ajelua. Plus siihen kaikki muut päälle. Niin. Ei siinä videohommille sitten aina taho jää sitä aikaa, mutta silloin kun aina jää, niin tehdään vilmiä. Punaisen meressuun tosiaan pitää se lisää valoasento, mutta eihän tuo nyt hetken taas vuorokauden suurin piirtein aato olla tuossa viikonlopun aikaa. Vaan niin kylmä, että enpä kehalla tallia ruveta lämmittämään näillä pakkasilla ja näillä pörssisähkön hinnoilla. Vielä tuohon pörssisähköön, niin sitähän kanssa sanoo, että no ei sitten raski käyttää sitä, kun on kallista sähköä. Niin. Tyhmähän sitä on, jos sitä ei vähän niin kuin mieti, että milloin sitä käyttää. Esimerkiksi jos saunan lämmittää pari tuntia aikaisemmin, niin se on hankala toki joillekin. Mutta eihän sillä ole väliä, kunhan on käynyt saunassa. Toki puusauna on, niin se on ihan sama hintaista se närein, mitä se on ollutkin. Toki ehkä se ilmasta on nämäkään närreet tässä, kun kalliilla velallahan talo ostana ja maksaa välein kovillekin. Eihän se toki ilmasta polttopuuta ole, jos sillä ajatellaan. Niin. Se on tuo pörssisähkö on vähän semmonen niin arka aihe. Toisille ainakin. Tai mikäpä aihe se nyt ei, jos jollekin arka aihe. Ainahan se joku jollekin on. Hei, ja kanavasuositus on pitänyt pitkään suositella. En ole muista, että onko suositellut vaan Joonas Mannisen kanava. Käykääpä ottamassa kanava haltuun. Taitaa Etelä-Savon suunnalta olla. Semmoista tämmöistä sisältöä se on, että höpötellään kameralle ja välillä tehdään jotta hommeleita ja semmoista mukavaa sisältöä. Niin käykääpä kahtomassa ja tilloamassa kanava vaikka poikki. Itse on tullut jo pitemmän aikaan seurattua ja jolla se on Robin kanava, niin terveisiä. Mitähän minun piti vielä muuta sanoa? En tiedä. Muuta kuin että on puut on lumais. Mulla on meininki, että mä olisin viikonlopun aikaan tuosta katsellut vähän jonkun puun merkkailu. Sitten kuovellut niitä pois, vaikka sitten kun talvilommo joskus jolloin niin ellässä ne pitää. Kuovellut sitten poikki, tässä valmis vähän merkkailu. Mutta niitähän kereittää vielä tekemään. Niitä kereittää kyllä tekemään sitten jossain vaiheessa. Ei mitkään hätää. Katsotaan montako halakkoa sitä suohan tehtyä. Jos ei suohan, niin ostetaan sitten lisää. Kissakin on tullut ulos. Tää kylmä olla kissalla. Kyllä ne vaan kusella ja paskalla pihalla käy pakastaa. Vaikka 4 kissoakin on, niin ei paljon tarvii paskalaatikkoa tyhjennellä kyllä. Esimerkiksi siinä on pökälät. Joo, pitääpä kahvin keittoon lähteä.
Kahvin keittoon lähtee. Peltiin ja uunista kohta kiinni. Ja. Turvavettä kuur. On kylmä. Joo, Mersu lähdössä ajelemaan. Lämmitettä nyt pikkusen. No tulipa tuossa mielelle ikkunasta katsellessa. Kahvi ja hörppiset. Mitähän Pösö sanoisi, jos kokkeltais käänti? Olisiko viihykettä? Tuolta kuuluu ruplatus. Kopasta ihan pirrutta. Kuka sitä joskus tässä toivokki, että Pösön kylmäkäännitysvideot. Aika se tyhmä työmies on. Niin se taas tyhmyys päässään toivoa semmoista. No katsotaan, onko meillä virrittu? Tai akkua oikeastaan. Ei monta piästä tänne. Pannaanpas tuosta kaapeli. Niin ehkä virrittu, kunhan se akku jäässä on. Ota oikosulukkoon. Minkälainen se tämä on? Taisi olla joku tämmönen. Minkälainen? Tuo. Aivan tajan piästä tänne sisään. Ei mistään kahta piästä sisään. Tän nuo tonkia auki. Jotta meesseliä vähän tuonne tiivisteen väliin. Ranskalaiset ahtot. Onpa jääty. Tuolla on ne kanssa niin. Aakasas. Mittees tämä sanoo sua? Jääkö tuo kieraan? Lähdetään jotain valoja syttyy. Tai en oo tuoskaan niinku akkualaana enkä käättänä mikä se lohkolämmitintä tai mitään. No kokeilla, ihan vitsi huiksi. Lähden teillä joku rupais hurpattaa. Suottahan se olla, että mikä se kuruisi? Lämpärin puolella. Mittehän Pösö sanoo. Suottahan se sanoo, että wow. Ihan tyhjä akku. Ihan tyhjä akku. Ei myös otu käänti. Onpahan kokeiltu. Ei lähtenyt. Paska on tuo akku. Tää usko. No onpahan testattu sitä äkkiä. Hulluttelua. Pientä hulluttelua tää elämässä on. Tämmöstä tämä on siellä maaseudulla. Muuta viihykettä ei ole kokeilla Pösö ja Pakkasella. Lähtisikö tyhjällä akulla kääntää? Joku voisi sanoa, että luulitko, että lähtee. No en kyllä luullut. Kyllä ne jotti voittaa lotossakin.
toki, jos niin ajattelee. Tai eipä siinä. Tää ottaa tuon akukaapelin. No eikä tuolla väliä ole. Mersus ei ole lasi sulle. Semmosta. Mutta koitetaan nyt edes viikko per video, video per viikko tyyliin tehdä tässä. Sitten kun innostuttaa, niin tuossa lisää. Tein muuten hyvää ruokkoa tänne, pitää sanoa. Vai sanoinko minä? Nyhtöpossua. Aamulla pistin jo uuni aikaisin. Nyhtöpossu. Eilen lämmitetty uuni oli. Vielä aamulla 150 astetta näkyy olevan. Nyhtöpossut viskasin sinne sian niskat haatumaan. Ja olko se jonkun 4-5 tuntia siellä. Siihen pottumuusit. Ja tytölle pipsapossu makaronia. Niin oli hyvä kyllä. Perkele, että on hyvä. Se on tuo leiviuuni hyvä. Siinä pystyy ruokia tekemään. Siinä sijastetään tuossa sähkö. Ja saa painettua vähän sitä omaa kilowattitunti hintoa vähän alemmas sitten. Näin se homma eteen. Vaikka ottaa nyt kuinka kylmät vaan lopputalvi on ja kuinka kovat meillä hinnat sähköllä on. Pörssisähköllä. Niin tehdään sitten johtopäätöksiä. Onhan se kiinteä hintahan on vähän semmonen, että semmoista varmuutta ja turvallisuuttahan siinä ostetaan itselle pikkusen sillä kalliimmalla hinnalla ympäri vuorokauden tai ympäri vuoden. Sehän on semmoinen. Mutta toiset ei välttämättä sitä varmuutta halua. Ne haluaa vaan kokeilla jotain muuta. Näinhän se on. Joo, mutta eipä tästä se enempää. Minä lähden tuppaan ja pellit kiinni laittamaan. Editoimaan videota. Osaankohan minä ne editoja. Pitää kokeilla. Kameralla nimittäin kuvaa. On kännykällä videot on tehnyt, niin se on helppoa sillä editoja ja laata nettiin niitä videoja. Mä kokeillaan editointiohjelmaa pitkästä aikaa. Eipä siinä, palataan asiaan. Aikun mukavaa. Helmikuun alkuun, se on nyt helmikuu. Olisiko muuta? Purukumia ei pitäisi jauhaa videoon. Lienenkö ikinä jaahna? En tiedä. Kerta se on ensimmäinen. Mukavaa lopputalava. Aiku hää.